Joskus on semmoisia aamuja, että mä en ole miettinyt etukäteen, että millä tavalla mä lähtisin liikkeelle. Ja silloin mä saatan pelkästään vaan katsella hetken näitä mun välineitä ja värejä, tutkia niitä ja ottaa sieltä sitten sellaisen värin tai välineen, mikä nyt just vetää puoleensa. Ja mä en välttämättä tiedä myöskään sitten, että mitä mä lähtisin tekemään, niin sitten mä saatan vaan sulkea silmät. Voi olla, että mä otan kynän ehkä toiseen käteen ja hetken aikaa silmät suljettuna piirrän. Samalla kun mä piirrän, niin mä ehkä havainnoin sitä omaa olotilaa, että millainen se tässä hetkessä on. Se olotila saa näkyä siinä kynän jäljessä. Onko se sitten rauhallinen tai hermostunut tai mikä tahansa. Voi myös kokeilla vähän piirrellä eri tahtiin. Välillä piirtelee vähän nopeammin ja välillä sitten vähän hitaammin, mutta tosiaan silmät suljettuna. Sitten kun avaa silmät, voi olla, että se kuva näyttää ihan eriltä, mitä ajatteli tekevänsä, mutta sillä ei ole mitään väliä. Ja sitten seuraava lähtökohta onkin sitten se kuva. Eli mä pohdin sitten, että miten mä lähtisin tätä kuvaa jatkamaan. Mitä mä lähtisin tälle tekemään. Tässä luovassa taiteen tekemisessä mennään vähän niin kuin asia kerrallaan, että ei mietitä etukäteen sitä, että mitä kaikkea tapahtuu siinä tekemisen aikana, vaan siinä hetkessä, kun maalaa tai piirtää, niin sit siinä voi keksiä niitä tapoja jatkaa. Oli se sitten väri tai oli se sitten muoto tai mikä tahansa siinä lähtee kiinnostaa. Samalla lailla voi havainnoida vähän ulkopuolella tapahtuvia asioita, kuunnella vähän niitä ääniä, mitä kuuluu. Sitten kun se työ on jossain pisteessä, jossain kohti, mä saatan katsella sitä vähän tarkemmin, miltä se näyttää.